Okei, ihmiset, valmistaudutaan kuvaukseen. Ääni. Käy. Kamerat. Käy. Hyvää iltaa. Helmikuussa vuonna 2020 hektisen maailman kiire hidastui yhdessä yössä, kun koronavirus alkoi levitä ympäri planeettaa kiihtyvällä tahdilla. Päivä päivältä enemmän uutiset tiesivät kertoa, että se lähestyi alati kasvavana rintamana myös Suomea. Ja kohta ensimmäiset tartunnat raportoitiin myös täältä, pahimmillaan ihan tuossa naapurissa. Mutta mikä koronavirus oikeasti on? Otetaanpa tähän väliin annos tiedettä. Koronaviruspandemia, eli COVID-19-pandemia, on joulukuussa 2019 kiinalaisessa Wuhanin kaupungissa alkanut pandemia. Maailman terveysjärjestö WHO julisti epidemian pandemiaksi 11. maaliskuuta 2020. Suomessa koronavirus on määritelty yleisvaaralliseksi tartuntataudiksi. Viruksen uskotaan leviävän suurimpaan osaan maailman väestöstä. Kun korona todenteolla iski myös tänne Suomeen, poliitikot sanoivat sitä ja lääkärit tätä. Jokaisella sosiaalisen median käyttäjälläkin oli asiasta oma mielipide. Jotkut suurten maiden johtajat suhtautuivat asiaan suurella vakavuudella, kun taas toiset vähättelivät koko tautia ja sanoivat sen parantuvan, aivan kuten minkä tahansa normaalin flunssan. Sääntöjä ja määräyksiä tulvi joka puolelta. Välttäkää kontakteja muihin ihmisiin, käyttäkää maskeja ja lopulta pysykää kotona. Kaikki yleisötilaisuudet, urheilu- ja viihdetapahtumat kiellettiin, ja kuten muuallakin maailmassa, myös meillä Suomessa tehtiin nopeita korjausliikkeitä, jotka koskevat erityisesti lapsia ja nuoria. Kun kaikki päiväkodit ja koulut suljettiin, oppilaat aloittivat poikkeuksellisen etäopiskelun. Näistä kaikista toimenpiteistä jokaisella oli oma mielipide, mutta kukaan ei vaivautunut kysymään heiltä, joita asia myös koski ja joille tiedottaminen ja uudet säännöt eivät ehkä olleet niin selviä kuin aikuisille. Mutta minäpä kysyin. Haimme keväällä 2020 toimittajia raportoimaan tilanteesta kentällä, ja sellaiset nopeasti löysimmekin. Moi, mä oon Vilma, 15V, ja mä asun Forssassa. Mä oon Leevi, 10V, täältä kohta 11, ja mä asun Tammelassa. Leevi ja Vilma, miltä teistä tuntui, kun kuulitte koronaviruksesta ensimmäisen kerran? Että se tauti ei voi olla totta, että se on tarua se tauti. Ja mutta sitten... Sitten ajan kuluessa mä sain tietää, että se on oikea tauti. No mitä mä ajattelin, kun mä kuulin ekaa kertaa koronaviruksesta? No mä ajattelin, että tuskin se Suomeen leviää, että se on kumminkin Kiinassa. Ja Kiina on kumminkin kaukana täältä. Niin sitten mä mietin sitä vaan, että tuskin se leviää Suomeen. Mut sit kun se levisi Suomeen, niin se oli ihan hirveetä mun mielestä. Koulut suljettiin ja teidät kaikki siirrettiin etäopetukseen. Miltä se silloin tuntui ja mitä ajatuksia se herätti? No mä mietin sitä, että harmittaa, kun ei pääse enää kavereille kunnolla, että joutuu näkemään vaan ulkona ja sitten jotkut ei pääse harrastamaan harrastustaan, esimerkiksi jalkapalloa. Mä en harrasta jalkapalloa, mutta neille, jotka harrastaa, niin se on vähän ikävää. Ja itse kun pystyy musiikkia laulamaan myös kotona ja näin. Mut sitä mä ajattelin, kun mun monet kaverit harrastaa just kaikkea jalkapalloa tämmöstä. Mitä en nyt pysty harrastamaan, paitsi etänä, mutta se ei ole kovin kiva harrastaa yksin. Ja sitten mä mietin myös sitä, että mitäs sitten, jos itselle tulee se koronavirus, että mitäs mä sitten teen, että sitten kun joutuu siihen karanteeniin, niin se on vähän inhottavaa. Miten olette saaneet aikanne kulumaan karanteenissa ja mikä on ollut parasta ja mikä ikävintä tässä hetkessä? Joo, mä oon korona-aikaa ulkona kivellyt puissa ja ajanut polkupyörällä ja niin. Mä oon pelannut, kattonut elokuvia, piirtänyt ja kirjoittanut noita tarinoita. Ollut puhelimella, joka lasketaan myös tohon pelaamiseen. Sitten mä oon kattonut Netflixiä ja telkkaria, joka menee tohon elokuvat juttuun. Ja en mä kauheasti enää olekaan tehnyt muuta. No mun mielestä ikävintä on ollut se, kun ei pääse laulamaan keikoille itse, että ei pysty menemään tonne vanhaan koteihin keikalle ja ei pysty menemään myöskään tonne sairaalaan moikkaan sairasta kaveria.
vaikka joka on tullut leikkauksesta. Ja sitten ei myöskään pysty niin kuin käymään hirveästi laulutunneilla ja näin. Yksi lisäys vielä tuohon ulkona olemiseen on vielä, että mä oon keinunut tuossa pihalla. Ja mä välillä hypin itse tehdyissä temppuradoissa, esim. Mun pikkuveljen tai mun pikkusiskon tai mun itse tekemissä temppuradoissa. Tai sitten mä kiipeän puissa ja teen niissä temppuja. Ja sitten mä autan äitiä puutarhahommissa. Tänään mä autoin äitiä kasvattaa mansikoita. Parasta tässä korona-ajassa on ollut se, että kun sä opit paljon uusia asioita kotona, että kun sä oot vaan neljäsenä sisällä melkein vaan koko ajan kotona, niin sit siinä on se, että sä opit enemmän uusia asioita, mitä sä voit tehdä kotona. Että siinä ei ole aina se kaveri vieressä, joka koittaa sanoa sulle, että näin pitää tehdä, vaan sä sit itse sisäistät sen, että mitä sun pitää tehdä, ja sit sä niinku teet sen. Niin, kaikki ymmärrät kyllä pointin niinku. Mutta joo. Tämä on ollut parasta ja ikävintä korona-ajassa on ollut. No parasta on ollut se, että saa olla perheen kanssa. Ja ikävintä on ollut se, että ei saa olla sukulaisten kanssa ja kavereiden kanssa. Nyt on puhuessa asiat niin, että pistetään biisit paukkaan. Toukokuussa koronan leviäminen tuntui pysähtyneen, ja niinpä minä matkustin Tammelaan Pyhäjärven rannalla sijaitsevaan Kaissaniemeen. Täällä Kaissaniemessä harjoittavat laululaukat, lasten ja nuorten seutukunnallinen kuoro. Myös täällä kysyimme innokkailta laulunharjastajilta saman kysymyksen. Mitä ajattelet, kun kuulit koronaviruksesta ensimmäisen kerran? Ensimmäisenä kameroiden eteen käveli Urho. No, kun mä ekan kerran siitä kuulin, niin se oli vähän sellaista, että ei se koskaan tänne Suomeen tuu tulemaan. Ja miten sitten, niin kun, sit kun se tulikin, niin sit mä olin sillain, että kai siihen jotenkin pitää varautua. Entäs Mimosa ja Helmi? Mä ajattelin, että meneekö noi koulut kiinni. Ja... mä tiedän. Mä ajattelin, no, että onkohan se kuinka vaarallinen, että pitääkö jäädä kotiin moneksikin viikoksi. Miro ja Hermanni, mitä te asian koitte? No, en mä tiedä, mä olin vähän silleen, että, että mitä me nyt tehdään. Joo, sama mulle, että mä oikein ihmettelin, että mikä tällainen korona on. Että jäädään, että tuleeko jotain etäopiskelua tai jotain tällaista. Koulut suljettiin hyvinkin lyhyellä varoitusajalla ja alkoi täysin uudenlainen tapa oppia, etäopetus. Millaisia ajatuksia se silloin pojissa herätti? No oikeastaan mulla meni yllättävän hyvin. Mulle tuli jopa kokeista jotenkin parempia numeroita ja vähän kaikkeen. Joo, sama mulle ja sitten se oli mun mielestä tosi kiva se etäopiskelu. Mä itse tykkäsin siitä, että läksyjä tuli tietty enemmän ja tolla. Ja sitten oli aina aamulla oli sellaisia Teamsiin puheluja opettajan kanssa ja koko luokan kanssa. Maija, Tuuli ja Pinja, millaista oli etäopiskella? No olihan se silloin aluksi kivaa, kun ajattelin, että pääsee kotiopiskeluun. Mut ei se sitten lopulta ollutkaan niin kivaa. Mulla oli vähän sama juttu, että se alussa oli vähän silleen, että mitäköhän tästä tulee ja silleen aika kiva, mutta ei se loppujen lopuksi ollut yhtään kiva. No mä silleen käytännössä vähän pelkäsin, että jos mä sitten sit saan sen tartunnan, kun mä en oikein edes tiennyt siitä vielä. Ja sitten kun mä sain kuulla, että aletaan etäopiskelemaan, niin mä ajattelin, että se olisi oikein mukavaa opiskella kotona, kun ei koko ajan olisi mitään vahtivaa silmää. Mut ei se sitten ollutkaan loppujen lopuksi niin kivaa, kun ei ollut semmoista tiettyä järjestystä. Entäs mitä tähän sanoo Emma? No, mulle ekana kerrottiin just se, että me ei päästä kouluun. Tai sille, että se on tosi semmonen, että tuskin päästään, koska se on aika vaarallista ja sillain. Se on aika paljon väkeä ja sillain. Sitten niinku... mua rupes vähän härsyttää se, kun mä en oikein osaa sillain itsenäisesti
opiskella. Että mulla on sillä, että koulussa on paljon helpompaa kuin kotona sitä. Urho, oletko sinä mieluummin kotona etäopiskelemassa vai koulussa? No kyllä mä koulussa varmaan enemmän olisin, koska sitten kuitenkin saa neuvoja enemmän ja sitten, että ei tarvii niin kuin päättää kaikkea niin kuin niin, tai niin paljon asioita, koska sitten se on niin jotenkin tavallaan vapauduttava tai niin kuin semmoinen kiva fiilis, kun on tietää, mitä tekee. Seuraavaksi kyselin Katarinalta ja Melinalta, miten he pitivät karanteenin aikana yhteyttä ystäviin tai sukulaisiin. Mä kävin mamman ikkunan edessä vilkaisemaan, että niistä olisi vähän olleen siellä, että ne ei näkee. Ja sitten muuten mä oon tehnyt vaan leikkiä. No, me soitettiin yleensä aina välillä videopuheluita, niin sillä sai aika hyvin niin kuin nähtyä ja kuunnelta kaveria. Mäkin tein samoin. Miten Miro ja Hermanni hoisivat yhteydenpidon karanteenin aikana? No kaikille niin kuin videopuheluilla ja kaikkea tämmöistä. Niin, sama kans videopuheluilla ja sitten viestiteltiin ja soitettiin. Entäs miten vapaa-ajan vietto muuten sujui? Mitä teitte? No, itse varmaan niinku pompitrompalla ja meni jonnekin. Kävin jossain vaan kävin silleen, että olisin mahdollisimman niinku kaukana toisistaan. Joo, ja sama mä olin pihalla ja vetelin olin salipelimailla ja tennispallo ja sitten sitä vetelin maaliin. Ja siinä se aika sitten kulukin. Entäs tytöt? Kavereiden kanssa videopuhelu ja sitten itse olin ulkona. Joo, mäkin olin puheluita, puhuin ja katsoinkin puhelinta. Olin ulkona ja vaikka viestittelin myös joillekin ja kaikkea sellaista aika perusjuttuja. No, mä tein nyt noita kouluhommia etänä. Aika kauan niissä aina kesti, kun oli semmoista, ettei pystynyt oikein kysyä keneltäkään opettajalta apua. Ja sitten mä puhuin kavereiden kanssa videopuheluita ja katsoin puhelinta. Miten sinä, Emma, pidit yhteyttä sukulaisiin ja kavereihin? No, me ei nähty mammaa ja pappaa. Ja sukulaisia me nähtiin sillä aika vähän, paitsi meidän mummia. No, mä olin puhelimella aika paljon ja pelasin Movistar Planettia mun tietokoneella. Ja silloin pelasin myös Robloxia. Ja olin mä välillä Enninkaan, eli mun yhden kaverinkaan, niin tuolla keskustassa välillä. Palataanpa Miroon ja Hermanniin. Kuulutte laululaukkoihin, mutta miten ihmeessä musiikkia ja laulamista voi opiskella etänä? Aina niinku viideltä Zoomiin, kun me mentiin niinku vaan niinku opiskeleen niinku niitä kaikkia lauluja ja joo. Joo, sellaiseen Zoom-sovellukseen tosiaan, se oli aina kello 5. Aina sitten kun tuli koulusta, niin siinä oli 2 tuntia, että aina kun 3:lta pääsi niin tiistaisin, niin oli aina sitten 2 tuntia niinku aikaa sitten niinku mennä valmistautumaan siihen kerhoon. No, se oli vähän kummallista, kun ei voinut ihan samaan aikaan, niin kun se tuli niin eri aikoihin ne kaikki sanat, niin se oli tosi vaikeeta. Joo, sama, ja sitten kun kaikki koko ajan puhui päälle tai laulu siellä päälle, niin se oli vähän vaikeeta niin itse sitten laulaa mukana. Kysyin tuona loppukevään kauniina päivänä myös siitä, millaisia ajatuksia puheet koronaviruksen mahdollisesta toisesta aallosta herätti. No, ehkä se, että ei enää jaksaisi etäopiskelua. No, oikeastaan jos sellainen tulisikin, niin musta tulisi varmaan aika vihainen myöskin, koska se, en mä jaksa sellaista enää, koska olisi kivempaa vaan päästä ihan normaaliin kouluun ja kaikkea sellaisia normaaleita asioita. No, silleen se olisi aika harmillista, koska korona kuitenkin tilaa aika lailla kaikki jutut. Ja silleen niin kun se vähän pelottaa, kun ei sit pääsisi niin kun normaalisti kouluun.
ja silleen. Emma, millaisia ajatuksia tuo toinen aalto sinussa herätti? No mietin sitä, että kohta me ollaan taas kotona etänä varmaan tekemässä varmaan taas jotain kotijuttuja, että niitä läksyjä kotona ja kaikkea. Pelottaako koronavirus? No vähän itteni puolesta ja sukulaista just sen takia, kun mäkin olen siinä riskiryhmässä, niin mua just ahdistaa se, että mä saan sen, koska mä joudun aika nopeasti sairaalaan siitä, kun mulla on kumminkin sairaus. Entä sitten pojat? Millaisia mietteitä herättää tuo toinen aalto? No sit ollaan varmaan taas kotona ja tehdään kouluhommia koneella. Niin joo, ollaan kotona ja tehdään kouluhommia. Ja pidetään joskus opettajankin yhteyttä. No jos se tulee, niin sitten se on semmoinen homma, että sit pitää vaan olla ahkera siihen, niin kuin siinä, että pitää hygieniasta huolta. Mitkä keinot teillä on ollut käytössä varautumisessa koronaa vastaan? Pysää käsienpesua. Käsidesi. Käsidesi varmaan ainakin, ja sitten se, että pitää pestä niitä käsiä kanssa. No, kyllä me kaupassa vielä pyritään pitämään se kaikki turvaväliä, eikä kosketa tavaroihin kaupassa, ja sitten ei me nyt olla hirveästi kavereitakaan nähty. Jos menee kauppaan, niin ei oikein koske mihinkään muuhun kuin siihen, mitä ottaa. Ja kyllä mä niitä turvaväliä ja niin kuin käsidesiä ja kaikkea semmoista käsien pesua aika paljon. Meillä on kanssa sama, että me pidetään turvaväliä ja sitten me pestään aina, kun me tullaan kaupasta, niin pestään kädet. Ja sitten joskus laitetaan ensin käsidesiä. No, käsidesiä, pestään kädet ja nyt on koronamaskikin hankittu. Kun tilanne hetkellisesti parani ja rajoituksia poistettiin entistä enemmän, tapasin myös erikoistoimittajamme Vilman ja Leevin Tammelan nuorisotalon Manttaalilla, jonne pääsi paikalle myös Leevin pikkusisko Aada. Heippa ystävät, tämä koko kevät on ollut yhtä hullun myllyä. Mutta mitäs luulette? Voimmeko vielä palata normaaliin arkeen? No, mä oon ajatellut kaikkein iloista, että me pelattaisiin normaalia eikä korona enää ikinä tulisi takaisin, mutta jos tulee, niin ei. No tää korona-aika tuntuu sellaisia taisuilta, että tuntuu siltä, että se ei lähde ikinä takaisin. Mut mä uskon kyllä, että se lähtee. No siis mulla on ihan semmoinen olo, että me niinku palataan kyllä normaaliin, varsinkin kun se rokote kehitetään. Et kun ennen sitä rokotetta me ei niinku voida palata normaaliin vielä, koska niinku, sit kun se rokote on kehitetty, siitä tulee ihan samanlainen influenssa kuin esimerkiksi sika-influenssasta. Ja sen takia mä tiedän, että me jossain välissä vielä palataan siihen normaaliin arkeen. Mut sit näitä pandemioita tulee uusia ja uusia. Niin silti ei tiedä, että milloin tulee seuraava. Mitä ajatuksia teissä puheet toisesta aallosta herättää? No sitten, jos se tulisi takaisin, niin No sitten ei saisi enää olla kavereita, vaan saisi niinku, kaikki menis pilalle nytte. No, mulla olisi sama kuin Leville. No mulla oli silloin, että mitä sit jos ei niinku koulut alakkas silloin, kun pitäis, kun ite menee opiskelemaan just. Niin sit kun menis kaikki uudestaan siihen Helsingissä, kun olis vielä ja sitten kun olisi silleen, että Helsingissä on yleisintä enemmän niitä koronatartuntoja, kun siellä on myös enemmän ihmisiä. Niin sitten tosiaan, että mitä jos se tulee itselle? Miten te näette tulevaisuuden ja mitä siltä eniten toivoisitte? Mä toivon, että toi korona menee niin kuin nopeasti ohi, eikä tule niin kuin kauheasti enää niin kuin noita mitkä ne nyt onkaan tauteja. Mä toivon, että tästä selvitään ja että tästä niin kuin mennään eteenpäin ja osataan varautua tämmöisiin asioihin paremmin ja aiemmin. Että ei tulisi tämmöisiä hirveän isoja pandemioita enää. No mä toivoisin, että tämä korona menisi silleen ohi, että ei enää ikinä tulisi takaisin. Tästä ei tulisi niinku myöskään isoja muita sairauksia. Että vaan pieniä.
Nyt vuoden 2021 alussa tartuntoja on vahvistettu jo yli 120 miljoonalla ja viruksen aiheuttamaan sairauteen on kuollut jo yli 2,5 miljoonaa ihmistä. Useiden eri lääkevalmistajien rokotteet ovat saaneet hyväksynnän ja koko maailman historian mittakaavassa jättimäinen rokotuskampanja on alkanut. Lääkkeen teho on tosin vielä täysin arvoitus, sillä monissa maissa on jo ehditty raportoimaan koronaviruksen uusista mutaatioista. Näin lopuksi haluan vielä kiittää kaikkia koronapäiväkirjoihin osallistuneita. Erikoistoimittajamme Vilmaa, Leeviä ja Aadaa, sekä erityisesti kaikkia ihania laululaukkoja, jotka ottivat osaa ohjelmamme tekemiseen. Vaikka tulevaisuus on vielä hämärän peitossa ja maailma muuttuu nopeasti, unelmiamme ja tavoitteitamme emme saa ikinä hukata. Siksi mä kysynkin vielä lopuksi kaikilta, mitä teistä tulee isona? No, tämä on aika helppo ja aika vaikea kysymys, mutta eläinlääkäri. Varmaan tubettaja. Eläintenhoitaja. Maanviljelijä. Varmaan opettaja, se olisi tosi kiva. Mä halusin siis itse artistiksi, siis niinku keikkailevasti niinku tähdeksi, joka laulaa ympäriinsä. Mä ehkä haluaisin olla just joku hoitaja tai lääkäri tai jotain sellaista, koska se on mun mielestä aika mielenkiintoista. No mä ajattelin, että olisi kiva olla kyllä joku kerhotäti tai eskariopettaja. No musta tulee semmonen näyttelijä elokuvissa, elokuvaohjaaja ja niin. No varmaan maanviljelijä, kun mun niska on ja jos ei sitten tule maanviljelijä, niin varmaan meteorologi. Varmaan sähköalalle. Samaa mäkin olen miettinyt sähköalalle. Se on, niitä on jotenkin niin kiva tehdä kaikkia sellaisia sähköhommia. Sitten jos vaikka on jotain sähköhommia kotona, että asentaa vaikka lamppuja, niin voi se itse tehdä melkeinpä ilmatteeksi. Niin. Ei tarvitse mitään maksaa. Voitko vaan niistä lampuista? Niin. Hyvää illan jatkoa.